Tässä on nyt Yasunin putki, Yasunin reisinki ja 92 suuti 1160 välit ja ilman putsaria. Raipusala heilumassa. Oi vittu poliisi, hui saatana. Ei vittu. Mulla on nappirajoitin tulossa tähän, mutta en oo vielä saanut sitäkään aikaiseksi ostaa. Nyt sillä olisi tarvetta, voi pillu. Mulla olisi vielä kiire niinku ABClle, että sillä on pillit päällä, voi vittu. Ei helvetti. Päivä. Ei se kovin kovasti. Ehkä semmoista 50. Ei siinä ole hyvin paljon viritystä, eipä juuri ollenkaan. Vähän väliä tuosta. Vähän välityksiä vaihdeltu. Se on ihan hyväksytty. Siinä on kurit paikalla. Se ei vaikuta muuta kuin tehoihin. Ainakaan minun mielestä siinä ei tuo mittarista hyvin pello. Siinä just eilen hajosi tuo mittarivaijeri, niin se oliko paljon ylinopeutta? 64? Joo. Onko tämä ylämäki? No taitaa se vähän se joo. Ei sen kyllä niin kovasti pitäisi kulkea. Pitää ottaa sitä näitä virityksiä pois. Eihän täällä 6-4. Se on helvetin kova vauhti. Joo, tullaanko tästä jotain sanomista vai? Ei moottoripyöräksi asti onneksi. No onneksi ei. Ei kestäis lompakko semmosia sakkoja. Ei niitä korva. Niin. Sille, että se laita sen siihen kuntoon, että se ei kulje liikaa. Joo. Paljonko ois semmonen? Se 4-5. Joo. No pitää pyrkkiä laittamaan se siihen. Mutta minä oon nyt just tyttöystävälle menossa, niin minä en kotiin pääse laittamaan. Ja sitten ne välitykset. Joo. Sillä tavalla, että se ei koe myös. Joo. Kilpin muistissa, niin jos tavattaa vielä, niin katsottaa sitten missä kuusi. Joo. Sen kertaa loppuun. Kyllä se pitää laittaa. Laitetaan maksullisia suuntaan. Joo, kiitos. No niin. Joo. Moi. Jepä keulippo vielä viimeistä. Et viimeiset keula. En tiedä. Oisko pitää viimeiset keulat jäpi? En mä semmoista osaa. I seen a lot of shit I shouldn't have, but never forgot it though. Brothers on the corner selling crack like it was not a though. Sieltä tulee rieju. Rieju tulee. Rieju painaa. Se vaan miltä tuntuu. Aika pahaa. Just kivi. No niin, ja se lyhkäsempi taisi olla meidän. Täällä vähän riejun ja terpin tekniikkaa.
Liian lujaa menee. Liian lujaa menee. Joo, molemmat 50 cc. Joo, liian lujaa menee kumminkin. 45 saa mennä, mutta nää menee liian lujaa. Pitäis tää nyt minun mielestä vielä olla. Aika huonoa tulee sadekeli, niin voidaan livaa. Mitäs? Tyrkkäähän käyntiin, niin kuunnellaan vähän. Onks kurit paikalla? Ei oo. Ei oo paikalla. Ei oo kun Reemu. Onks tää sellaista, että on pentaa auto? Ajetaan se niin. Paljon kulkee tuukotaan. No en osaa oikein sanoa. Siinä on niin pitkät välit, että se ei väliä. Niin, joo. No, katsotaan. Miksi toi huono? En mieti. Siinä on vittu melkein dessi saatana tää. Ei se ollut ketju. Mahtava siinä. Joo, ja se hetki alkoi itse. No saa sit Turutesta kaikki kulkea. Mulla tehty kilppi. Se Nää kun kiihtyy, niin on se. No just sen takia se on koko pitkät välit, kun se ei jostain jaksa niinku vääntää. Et se nyt niinku miualla menee just hyvin sellainen polvi. Sit on lyhyet välit, niin sit se huutaa ja menee taas päin 4. Joo, mutta sivulla se menee kyllä ihan hyvin varmaan 80. No, juuri tässä alamäessä on saanut mennä. Joo, jaksaa se sivulla tasaisella, kun mennä loppuu hyvin. No, mutta ei se ihan niin koko. Ehkä just se maksimissa. Ei, sieltä liikaa. Se uudet. Käyttävästi. Voi. Joo, me kato. Valuu yli vuorosta. Just tää kun... I can't let you go. I want you in my life.